Tervetuloa tänne Anja Nygren. Ja Anjahan on kehitysmaatutkimuksen professori, eli illan kolmas professori ja luonnollisestikin Helsingin yliopistosta. Anja, ilmastonmuutoksen iso kuva on se, että rikkaat päästävät ja köyhät kärsivät. Me ollaan tälläkin stageillä saatu siitä kanssasi puhua. No, Suomen kehitysrahoitusta leikattiin ja sen rakennetta muutettiin näkyvästi viime vaalikaudella. Onko sinun näkökulmasta kehitysmaatutkimuksen professorina, niin Suomen rooli ikään kuin globaalissa ilmastopolitiikassa pienentynyt, kun kehyrahoja leikattiin? Ehdottomasti on. Välillä kuulee sanoja, että Suomi tekee kehityspolitiikkaa ei määrällä, vaan laadulla. Mutta mun mielestäni määrää ja laatua tarvitaan molempia. Eli pelkällä laadulla ei voi kompensoida määrää. Ja tässä suhteessa tämä vaikuttaa sekä ilmastopolitiikkaan että kehityspolitiikkaan, koska nämä asiat kulkevat rinnakkain. 1991 Suomen bruttokansantuotteesta 0,7% meni kehityspolitiikkaan. Tällä hetkellä se on alle 0,4. Ja verrattuna muihin Pohjoismaihin me ollaan auttamattomasti jälkijunassa. Mä haluaisin kysyä näiltä poliitikoilta, että onko teidän puolueenne valmis nostamaan Suomen kehitysyhteistyömäärärahat 0,7% bruttokansantuotteesta? Ja vielä tärkeämpi kysymys, milloin? Milloin konkreettisesti? Ja milloin kierros alkaa sieltä Juhanasta? No joo, en mä osaa sanoa, mutta voinko mä sanoa pari virkettä tästä itse asiasta? Kun näissä politiikkapaneeleissa joutuu koko ajan esittämään tämmöisiä niin hyveellisyyskysymyksiä, että pitääkö nostaa perusturvaa ja kehitysmäärärahoja ja kaikkea, mutta kaikki nämä Suomen ongelmat ja se, että kehitysyhteistyö on alentunut ja perusturva on heikko, ja kaikki johtuu siitä, että me ei ole reagoitu ajoissa tähän väestön ikääntymiseen. Meillä on liian alhainen työllisyysaste, sen takia meidän koko julkistalous on kriisissä. Se ei johdu siitä, että me oltaisiin jotenkin kovasydämisempiä, mutta muut Pohjoismaat on tähän ikääntymiseen varantunut paljon aiemmin pontevasti boostaamalla työllisyysastetta, mitä me ei olla tehty. Ja sen takia me ollaan tässä kurjuudessa, rahaa puuttuu lastensuojelusta ja poliisilta ja lääkäriltä ja kehitysyhteistyöstä ja kaikesta. Sen takia mä yritän puuttua sen juurisyyhyn. Siinä on ihminen, joka on istunut vaalipaneeleissa ja lähtee täältä vaalipaneeliin. Mutta nyt kysymys kuuluu, milloin Kimmo Tiilikainen, Oras ja Miepetra? Eli milloin 0,7? Keskusta on esittänyt sitä, että laatisimme tämmöisen yli vaalikausien ulottuvan ohjelman kehitysyhteistyömäärärahojen nostosta tuohon 0,7. Ehkä kaksi vaalikautta voisi olla se riittävä. Se on aika tiukka tavoite, mutta se voisi olla riittävä. Kiitos. Kaksi vaalikautta. Oras. Mahdollisimman pian toki, mutta varmaan voisi muotoilla niin, että seuraavan hallituksen pitää päästä mahdollisimman lähelle sitä 0,7% tavoitetta, että jos siitä kovin paljon jäädään, niin se on kyllä sitten melkoinen epäonnistuminen. Ja ehkä hyvä muistaa, kun Juhana viittasi tässä vaikka muihin Pohjoismaihin, niin muissa Pohjoismaissahan on jo pitkään käytetty ylikin 0,7% bruttokansantuotteesta kehitysyhteistyöhön, että se on tällainen vahva pohjoismainen linja ja Suomen pitää päästä samaan linjaan. Kun työllisyys on korkea. Niin. SDP. No, mä en osaa sanoa, onko meillä vuotta laskettu sille, mutta tiedän, että tavoitteessa se on ollut ja on ollut aina ja luultu, että se on ollut ihan arvovalintakin nimenomaan kehitysyhteistyöstä tällä hallituksella, ei ehkä kummankaan heidän puolueensa ensimmäinen tavoite niin kuin sieltä myös leikata, mutta meillä se kuuluu, kansainvälinen solidaarisuus kuuluu geeneihin puolueessa ja nähdään sen työn arvostus. Ja aika ikäviä uutisia niin kuin samantien, että mitä hankkeita lopetettiin, kun leikattiin kehitysyhteistyöstä ja samoista keskusteluista me käydään täällä, että mitä on käynyt tyttöjen ympärileikkaustyölle ja naisten lukutaidon edistämiselle ja nimenomaan tytärten koulutukselle, että oli kipeää katsoa sitä. Katsotaan tähän vähän tälle loppupuoleen, niin semmoinen graafi, joka kertoo itse asiassa ilmastonmuutoksen ikään kuin globaalin tilan aika lailla. Eli me ollaan tämmöisessä tilanteessa, että niin kuin me hyvin tiedetään, niin teollisuusmaat ja rikkaat maat on kovia päästämään. Ja sitten taas ilmastonmuutoksen ikään kuin seurauksista
ne rantautuvat ensimmäiseksi köyhempään osaan maailmaa. Ja tässä niin kuin ikään kuin riippumatta tämä iso kuva on se, että rikkaat päästää ja köyhät kärsii. Anja Nygren, ja sitten itse asiassa katsotaan vielä tämä toinenkin kuva. Tässä me nähdään aika hyvin se, että jos me ei onnistuta ikään kuin irti kytkemään talouskasvua tai hyvinvoinnin kasvua ja päästöjä toisistaan, niin me ollaan suossa, koska silloin me ollaan kaikki tuolla punaisella, tuolla korkealla. Ja silloin meidän ei hyvin käy. Ja toinen vaihtoehto, mä en usko, että kukaan täällä ajattelee, että me sanotaan matalan tulontason maille, että pysytelkää siellä, että älkää nostako elintasoanne, koska me ei nyt kestetä, ilmasto ei salli sitä. Niin näissä kahdessa kuvassa nämä, jos sisäistää, niin globaalista ilmastokriisistä kovin paljon ymmärtää, mutta se on vielä monimutkaisempaa. Anja Nygren, olet puhunut siitä, että ilmastonmuutos ei ikään kuin tapahdu tyhjiössä, vaan se tapahtuu suhteessa muihin luonnonilmiöihin, kaupunkisuunnitteluun, sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen ja niin edelleen, niin miten tämä valtava monimutkaisuus pitäisi huomioida politiikassa? Nimenomaan ilmastokysymykset ja kehityskysymykset, ne liittyy niin tarkasti toisiinsa. Jos me ajatellaan täällä, mitä me ollaan puhuttu ilmastokysymyksistä, niin se on fokusoitunut aika pitkälle hillitsemiseen. Mutta samanaikaisesti meidän pitää katsoa, mitä me tehdään haavoittuvuuden vähentämiseksi. Ja silloin nimenomaan ilmastokysymykset ja kehityskysymykset on niin toisiinsa sidottuja, että niitä ei voi irrottaa toisistaan. Nyt jos me ajatellaan globaalia mittakaavaa, niin näihin ilmasto- ja kehityskysymyksiin näihin liittyy isot päästäjät, mitä ne tekee globaalissa mittakaavassa, mitkä on esimerkiksi paitsi rikkaiden teollisuusmaiden, niin mitkä on Kiinan toimet, Intian toimet, Brasilian toimet, Meksikon toimet. Mutta samanaikaisesti meidän täytyy katsoa myös isoja kärsijöitä. Köyhyyttä, eriarvoisuutta, ihmisoikeuksia, demokratiaa, koulutusta, jotka kaikki linkkiytyy ilmasto- ja kehityskysymyksiin. Ja mä olisin kiinnostunut tietämään nimenomaan poliitikkojen ajatuksia siitä, mitä me tehdään haavoittuvuuden vähentämiseksi. Ei pelkästään Suomen mittakaavassa, vaan globaalissa mittakaavassa. Aras, ole hyvä. Palaa kysymykseen kehitysyhteistyön määrärahoista. Jos määrärahoja saadaan korotettua, niin meillä on enemmän mahdollisuuksia satsata myös ilmastoyhteistyöhön köyhimpien maiden kanssa. Ja sitä rahoitusta pitää kohdentaa kaikkein köyhimpiä vähiten kehittyneisiin maihin, ja siinä pitää huolehtia, että riittävän iso siivu siitä menee myös ilmastonmuutoksen vaikutuksiin sopeutumiseen, ei pelkästään päästöjen vähentämiseen, niin tärkeää kuin se onkin. Mutta sitten mä toisin ehkä toisen näkökulman, tehdään mitä tahansa kehitysyhteistyötä, niin kaikessa siinä kehitysyhteistyössä pitäisi huolehtia siitä, että se on samalla ilmastokestävää. On se sitten maatalousalueen tai koulutusalueen tai infrarakentamisen puolella. Kaikki pitäisi miettiä siitä näkökulmasta, pärjääkö tämä meidän ponnistus myös tulevaisuuden ilmastossa, joka on monessa suhteessa paljon hankalampi ja rajumpi. Juhana ja Kimmo. Mä olisin kiinnostunut kuulemaan sun niin kuin asiantuntijan näkemyksiä siitä, että mikä on suomalaisen kehitysyhteistyöeuron tuotto näissä niin kuin hyvissä asioissa. Mulla on se käsitys, että se on niin kuin noussut huimasti, että se mitä tehtiin ennen, että rakennettiin joku tehdas jonnekin ja sitten se ruostu siellä, niin nykyään tehdään paljon viisaampaa, että se on niin kuin sosiaalipolitiikkaa ja demokratian ja oikeusvaltion tukemista, mutta onko sulla tässä sama näkemys? Itse mä olen päätellyt taloustieteellisestä kirjallisuudesta, että niin kuin oikeusvaltion, demokratian ja korruption vastaisuuden vastainen työ ja demokratian ja oikeusvaltion puolesta ja sitten naisten ja tyttöjen oikeudet, lisääntymisoikeudet, oikeuskoulu, niin ne on sitä kaikkein tehokkainta toimintamarginaalia, mutta olenko oikeassa? Jos, kyllä mä olen aika pitkälle sitä mieltä, että Suomen painotukset on aika hyvällä mallilla, ja nehän pohjaa aika paljon näihin 2000 kestävän kehityksen kriteereihin, mutta se, että jos me ei saada määrää nostettua mitenkään, niin ne helposti jää pelkäksi kauniiksi retoriikaksi. Eli kyllä näihin asioihin pitää myös saada volyymiä, eikä pelkästään hyviä ajatuksia.
Anja, sä oot sanonut, että Suomi voisi ottaa isomman roolin ilmastopolitiikassa ikään kuin globaalisti, eikä mennä esimerkiksi sen taakse, että Suomi on pieni toimija tai pieni maa tai meitä on niin vähän. Niin kerro nyt meille terveiset kentältä. En tiedä, oletko mistä viimeksi tullut, Brasiliasta viimeksi kun näimme. Niin kerro terveiset sieltä kentältä, että mitä nämä päättäjät voisivat ikään kuin tehdä, jos Suomi haluaisi todella ottaa isomman roolin ilmastopolitiikassa? Niin, mun mielestä siis kun me puhutaan ilmastokysymyksistä, niin me ei voida jäädä ajattelemaan vaan sitä, mitä pitää tehdä Suomessa. Että jos me tuetaan täällä niin hyviä hankkeita kuin ne onkin, mutta jos me tuetaan kaupunkipyöräilyä tai muovikassista luopumista, niin ne on aika pieniä tekoja kuitenkin globaalissa mittakaavassa. Jos me ajatellaan, kuinka monta kymmentä kaupunkia maailmassa on, joissa on yhtä paljon väkeä kuin koko Suomessa. Niin silloin meidän pitää niin kuin suomalaisena ottaa myös isompi rooli globaaleissa kysymyksissä. Ja sen takia mulle niin kuin kentän terveiset olisi enemmänkin sitä, että Suomella voisi olla paljon, paljon merkittävämpi rooli globaaleissa kysymyksissä liittyen tasa-arvoisuuteen, ihmisoikeuksiin, oikeudenmukaisuuskysymyksiin, eriarvoisuuden lieventämiseen, resurssien jakamiseen, erilaisuuden tunnustamiseen, erilaisiin uusiin poliittisiin vaikutusmahdollisuuksiin. Eli aina sen asian ei tarvitse olla mikään tuote, vaan se voi olla myös prosessi. Eli millä tavalla Suomi voisi ottaa isomman tehtävän ilmastojohtajuudessa, tällaisen henkisen tehtävän. Hyvät poliitikot, voitte kommentoida tätä Anjan ehdotuksesta, mutta tiedotan teille, että kello on 18.27, ja kun tiedän, että ainakin joidenkin teistä täytyy rynnistää seuraavaan paneeliin, niin tiedoksenne tällainen ajankohta. Mia Petra, ole hyvä. Aina tervetuloa puhua myös sosiaalisista innovaatioista. Mun mielestä se on hyvä nimi, jota pitää myös pystyä kehitysyhteistyön kautta ja kumppanuuksien kautta tartuttamaan sitä osaamista, mitä meillä on. Valitettavasti aina sitä suomalaista yhteiskuntaa on vaikea viedä, että nämä, mitä kuvasit, ovat monesti meidän yhteiskunnan perusteita ja sen vieminen toiseen maahan kestää. Ja kuitenkin nämä on niitä perusarvoja, joilla sitä pitää pystyä tekemään. Mä haluaisin tuoda yhden tai oikeastaan kaksi näkökulmaa tähän sitten ilmeisesti loppupuheenvuoroon, että kun puhutaan kehitysyhteistyöstä ja ilmastosta, niin me emme ole Suomessa vielä esimerkillisen hyviä siinä, että me osaisimme laskea kulutuksemme globaalia hiilijalanjälkeä. Eli meidänkin monesti ajatellaan, että kun minä nyt sitten vähennän vaikka lihansyöntiä, jos se korvataankin sitten aasialaisella tofulla, niin mikä sen lopullinen hiilijalanjälki on? Tai jos se tehdas lakkautetaan täältä, niin mikä sen vastaavan tehdastuotteen määrä, niin kuin jalanjälki on aasialaisilla markkinoilla. Meidän pitää osata ja saada enemmän tietoa myös siitä, että mitä meidän kulutus aiheuttaa ulkopuolisissa maailmassa hiilijalanjälkeen. Ja en sano, että täytyy lopettaa globaali maailmankauppa päinvastoin, uusiin globaalisiin maailmankauppasopimuksiin täytyy ottaa ilmastoulottuvuus. Eli tämä niin kuin täytyy ottaa täällä huomioon, mikä tapahtuu globaalisti. Ja mun toinen 10 sekuntia. Digitaalisuus mahdollistaa ja uudet teknologiat sen, että nämä kehitysmaat eivät lähde samalla infralla ja muulla eteenpäin. Mä olen ollut Marokossa tutustumassa sambialaiseen järjestelmään blockchain-ketjulohkoteknologian kautta aurinkopaneelien rakentamisella ensimmäinen hanke tuoda sähköä kylään. Ei sähköyhtiötä eikä keskitetty energiantuotanto, vaan paneelit katolle mobiiliteknologian kautta myydään, ostetaan ja syntyi uudenlainen päästötön sähkömarkkina. Oras. Ensinnäkin se aasialaisen tofun hiilijalanjälki on paljon pienempi kuin lihan, erityisesti punaisen lihan. Kolme asiaa. Ilmastorahoitus, siitä puhuttiin aiemmin, meidän pitää lisätä kansainvälistä ilmastorahoitusta erityisesti kaikkein köyhimmille maille. Toinen, meidän pitää lähteä aktiivisemmin mukaan kehittämään erilaisia kansainvälisiä yhteistyöaloitteita, joilla pyritään edistämään ilmastoyhteistyötä, kuten kansainvälinen aloite, jolla edistetään kivihiilistä luopumista. Ja kolmas asia, meidän pitää satsata vahvemmin ilmastodiplomatiaan. Parhaat edistysaskeleet kansainvälisessä ilmastoneuvottelussa on saavutettu aina silloin, kun EU ja muut edistykselliset rikkaat maat on liittoutunut köyhien maiden kanssa. Ja tässä Suomi voisi olla aloitteellisempi. Oras tietää, mistä puhuu. Tällä vaalikaudella olemme yrittäneet aktiivisuutta nostaa. Olemme kiistatta niin kuin EUn ilmastopolitiikassa siirtyneet tämmöisen kunnianhimoisen johtavien maiden joukkoon.
Katowicen ilmastoneuvottelussa sain olla fasilitoimassa yhdessä Kampian kollegan kanssa nimenomaan tätä ilmastonmuutoksen sopeutumisen sääntökirjan viimeistelyä. Mutta voimme tehdä vielä paljon enemmän, ja juuri sen takia pääministerin kanssa kutsuimme pohjoismaiset kollegat tammikuussa Suomeen koolle, jotta Pohjoismaat yhdessä. Ei tarvitse mennä aina se Suomen lippu, mutta Pohjoismaat yhdessä voi olla tämän ilmastodiplomatian ja käytännön toimien ja teknologian jakajia. Meillä on siinä loistavat mahdollisuudet, koska olemme tehneet sen, mistä monet unelmoi. Hyvinvointi on maailman huipputasoa, päästöt on menneet alas vuosikymmeniä, mutta meidän täytyy kiihdyttää tahtia. Sitten meillä on näitä ratkaisuja maailman suuriin talouksiin. Oras on tehnyt niistä muun muassa hienoa työtä. Ja sitten se kolmas juttu. Olemme kuitenkin näiden haavoittuvimpien maiden silmissä niitä luotettavia kumppaneita juuri tämän kehityspoliittisen kehitysyhteistyöhistoriamme takia. Pohjoismailla on yhdessä kaikki mahdollisuudet olla maailman ilmastopolitiikan johtajia. Nyt kun Saksa horjuu ja britit ei tiedä missä jengissä ne on, maailma on auki. Se tarvitsee sen, että jonkun täytyy puskea asioita eteenpäin. Suomi ja muut Pohjoismaat on siihen valmiita. Minusta pitäisi olla silti itsekriittisempiä. Tässäkin on käynyt ilmi, että kyllähän me mielellämme kiellämme puolalaisten omistavan hiilen, mutta oman turpeen verotukia jatketaan. Ja Olli Tahvonen sai meidät hienosti kiinni siitä, että tässä hakkuasiassa pelaamme kuin rikas mies itsekkäästi, joka saa aikaan katastrofin. Kiitoksia hyvät ystävät tästä keskustelusta.